Mitäpä tällä kertaa? Pitäisikö Forcesta ehkä ottaa jotain? Addled mind. Increased amount of time enemies will attack other enemies while confused. Niin tota pitää muistaa kans käyttää, jos on isompi kohtaus. Confounded mind. Greater confusion. Voiko sä ottaa niinku kaksi tyyppiä kerralla? Radial push. Tässä on tää group pull juttu. Otetaan se. Nää kuitenkin pitää aina ottaa jossain vaiheessa, että me päästään mitään noita muita coolia juttuja tekemään, niin napataan ne vaan. Kun ne pysyt olemaan tunnantuneena, niin me voidaan sitten parilla slicella osua useampaa. Toi varmaan olisi tosi hyvä käyttää sen kaksiteräisen kanssa. Okei, okay, let's go. Hitto, vie mä meinasin säikähtää, että mikä hullu otus sieltä hyppää niskaan, mutta se olikin vaan pidi. Kun me lopulta löydetään Grease jostakin, niin me ollaan varmaan aivan saatanan arvilla ja ihan hakatun näköisesti kysyy, poika, mikä sua oikein vaivaa? No, mä oon Jedi Survivor. Okei, no tästä ei pääse. Mikä neuvoksi? Tuolla on. Eikö toi ollut chesti muuten? Ei voida juosta tosta. Tuolla on joku alue, minne pomppia. Hetkinen, nyt kun mä mietin. Okei, täällä ei ollutkaan mitään muuta suuntaa, minne edes mennä. Mutta pitäisiköhän meidän käyttää niitä rollermiinoja, että me nostetaan tuolla sitä tervan pintaa tai jotain. Oliko siellä vielä jotakin, mitä tuhota? Let's go check it out. Mitä? Okay, selvä. Hei, whatever. Ei oo pois minulta tai silleen, että mistä te egoilette sieltä tai mistä te olette hype. Mitenkä? Ei, kato, juu, tuossa seinässä on toi logo. Selvä, selvä. Joku on varmaan huutanut jo naama sithin punaisena siellä, että perkele, Mikko! Rollermiina, Mikko! Tuossa seinä! Herä! Seuraa! No mä mietinkin, minkä takia te Mä mietinkin, minkä takia tässä oli tää ramppi laskettiin, koska yhtä hyvinhän tosta pystyy vaan hyppäämään itse. Mutta tämän takia, että noi tää rollermiina kaveri voi tulla mukaan. Mee katso, mitä siellä on. Niin, hyvä. Kyllä koomista, miten nopeasti tää pinta nousee. Jep, eli nythän me vaan sitten... Ups, hei! Me just hypätään tähän. Ja kävellään loppumatka... Äkkiä, näin. Ja sitten vaan... Näin. Easy peasy. Ihan helppo. Liisällä suutu. Jos tuolla on joku taipumus puolustaa ruokaansa tai jotain. Minun lehtipuu. Tämä puu tässä on minun. Älä sörki sitä, PD, please. Me ei haluta tehdä tosta vihollista. Oh no! PD1! Are you okay? Käl on ihan paniikissa. No! Mistä lähtien... Onks sillä... Noniin, hyvin toruttu. Onks Speedillä aina ollut raketit? Kai silloin. Kai silloin. Mutta... minkä takia Cal ei vaan yrittänyt napata sitä voimalla? Vai onko se nyt niin, että jos sä nappaat jonkun voimalla nopeasti, niin siinä oikeasti käy niin paha whiplashi, että se olisi vaan rikkonut sen tai jotain. Tosin luulisin, että Cal osaisi tässä vaiheessa jo käyttää sitä voimaa varovasti. Mutta olihan se nyt tietenkin dramaattista. Yksi juttu, mikä justiinsa kun... niin kuin jos nyt haluaa nauttia Star Warsista, niin... No, me varmaan löytyy sieltä Mäntiksestä, me voidaan varmaan istuttaa kukkia sinne. Eikö ekassakin pelissä pystynyt? Kun Star Warsia kattoo, jos sä alat liikaa niinku
se on vaan ehkä hauskaa välillä vähän sen tota, niin kuin viilata pilkkua näiden juttujen kanssa, minkä takia et käyttänyt vaan forcea, tai minkä takia et vaan tehnyt tätä ja muuta. Ainoa vaan, että se on aivan helvetin helppoa näiden kohdalla. Siis esimerkiksi yksi mun lemppari, siis tämmöisistä, niin kuin siis se on liikin niin hölmö juttu, että se ei ole edes mun mielestä pilkun viilausta, vaan se on vaan vitun typerää. Nyt tulee Star Wars Episode 3 spoilereita, joten olen varoittanut teitä. Mä näytän ruudulla, kun ne spoilerit onkaan. Kun toi Mace Windu on pidättämässä Palpatinea, ja Palpatine sitten vastaa sillä Sithin sähkövoimalla siihen, niin Mace Winduhan... Oh, mä halusin ottaa tän! Voi vittu, no se ei mennyt niinku piti. Au. Ei, vittu jenkevä. Ei sitä, kun ota se raketti! Sinä? Näin, näin. Näin se piti mennä. Fuck you! I like when a plan comes together. No niin, mitä mä olin sanomassa? Kun Mace Windu on pidättämässä Palpatine, ja Palpatine vastaa sillä Sithien sähköllä siihen, että unlimited power! Mace Windu blokkaa sitä. Sitten kun se Palpatine väsyy ja ei voi enää taistella, Mace Windu alkaa ottaa vauhtia niin kuin päänsä takaa, että se oikein overhead slam smashaa sitä Palpatinea sillä miekalla hitaasti, mikä antaa Anakinille sitten aikaa lyödä Mace Windu käsi poikki ja sitten Mace Windu delaa siihen. Minkä takia se ei vaan sohassu? Se piti sitä valosapelia niinku 10 senttiä Palpatinen naamasta. Miksei se vaan tökänny? Se olisi kuollut siihen. Se olisi ollut done. Näin. Mut sen oli jostain syystä pakko vetää semmonen kunnon heavy attack overhead smash, missä on kova parry window. Se on hölmö. Siis se on yksi hölmöimmistä momenteista mun mielestä kaikissa niissä leffoissa ikinä. Moro! Noniin. Selvä? Onks tää oikein? Tossa on rollermin. Elikkä... Pomppaa ylös, ja hei hei! Näin! No, lokoni meni rikki. Mitä vittu, hyppii seinillä? Ainoastaan mä saan tehdä tolleen, hei! Fuck you! Oh, oh, oh. Takana! Käy! Oh! Se kuoli se... Näin! Very nice! Siitä. Kun se alkoi hehkua punaisena, mä mietin, että se tekee sen undodgeable hyökkäyksen. Miten toi tarkalleen olisi tarkoitus niinku? Huh? Come on, come on! God damn it, toi on vaikee väistää. Siinä ole hyvä. Ja nyt kuole pois. Tuo raketin tajua, joo, nappaat sitä kiinni ja sit vaan toivot, että se kans nappaa. Auta armias, jos ympäristössä on yhtään mitään muuta, niin sitten se on ihan täys RNG gacha game, että mitä se oikein pullaa sieltä. Kirjaimellisesti. Tästä vaan get good. Sekin on hyvin mahdollista. Se on jompikumpi näistä teorioista pitää paikkansa. Okei, mä en ajatellut, että tossa on tommoinen ötökkä. Mä luulin, että se oli vaan kasa paskaa. Wow. Elikkä se legit onnistui piiloutumaan multa piiloutumalla paikkaan, mihin se ei pysty piiloutumaan. Tänne? Melkein. Tuntuu, että tosta mun kyllä varmaan pitää juosta. Niin, tossa olisi kyllä toi. Ai, kun mähän vaan työnnän tän tonne, eiks vaan? Ja sit mä kiipeen tosta. Silleen se taitaa mennä. Toi seinä kyllä oikeesti näyttää siltä, että siitä voisi mennä, mutta... Ei me yltetä siihen. Tähän näin. Ei ku... Hetkinen. Ei ku... Tonne, joo! Tuolla on seinä, mitä pitkin juosta. Meillä on tämmönen tapa ei niin hienovaraisesti tehdä kaikista näistä erityisesti juoksemisen tarkoitetuista pinnoista tällaisia, että neissä kaikissa menee jotain pitkää viivaa.
Sori, mä en voi juosta tätä seinää pitkin, sitä ei oo raavittu helvetillisellä haarukalla. Jos vedät pari skraiduu siihen, niin kyllä meikäläiset juoksee sinne like never before. Eikä toi, nyt me voidaan juosta tosta. Ja tossa kuten, sama juttu, kato. Mennään tommoista viivaa. No taas kebappi, vittu, kebappi saavi. Noin, ja nyt me päästään hyppäämään ton. All right. Environmental puzzles. Mikä rotta? Tule tänne! You're a long way from Bogano. Joo, Bogano, se oli se planeetta, missä me hengattiin alkupuolella, tai se oli se NS-hubiplaneetta siinä ekassa pelissä. Se oli täynnä näitä tämän näköisiä otuksia, mutta ne oli vähän eri värisiä. Ne oli niinku tollasia oravan ja kanan risteytyksiä. You think I can do that, BD? Itse asiassa tulee vaikka vähän kenguru mieleen. Wow! No tätä mä meinasin. Tämä on niinku se, jos hypitään seiniä pitkin. Tää on tämmöstä tic-tac-tyyliä. Niinku tässä on järkeä. Ei siinä, mitä me aikaisemmin nähtiin. Mut sekin toimii, joten sure, why not? Mun tulee aina näistä mieleen Ninja Gaiden. Siinä on alussa helvetin siisti kohta, missä sulle opetetaan. Toisaa tutkait kaivosta ylös. Niin se vaan menee sille hop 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 hirveellä vauhilla ja sit se lentää sille suorana sieltä ulos. Se on niin vitun cool. Heti kun osais oikeesti tehdä sille. Let's stop for a moment. No suht kesyjä. Toi leijuu ilmas toi vasentos. Nice. Mun immersio on täysin raiskattu. Okei, okay, rest. Saadaan noin stimit tappi. Voiko noita silittää? Voitteko te kukaan olla paikallanne? Vittu. Ne loikkii söpösti karkuun, kun niitä yrittää silittää. Tosta me saatais varmaan oikotie tonne, mutta miten toi saadaan alas? I see no button. Loikit sä pois, jos... Ei, sä et loiki pois, sä oot cool. Mut sua ei voi silittää. Jumman kautta noin silmät on kivat. Näyttää, että noin olisi parta. Kannanjalkainen jättiläisorava, millä on parta. Siinäpä eläinkombo. Oh? Haven't I seen you before? Oi, no niin. Mahtavaa. You can pet the thing. Not a bad change of scenery. Oh my god. Älä vaan sano, että tää kaikki on tutkittavissa. Mikä? Moi. Oot sä Raideri? No et varmaan, koska sä yrität teurastaa meitä saman tien. Attacked us as soon as we landed. Glad you're okay. What y'all doing around these parts? Looking up an old friend. Grease Dritus? Se kuoli 5 vuotta sitten. Well, shoot, I know him. I run the stables in town. My name's Mosey. And Cal. Well, let's mosey on out of here. Why are you cute little droid? It's good to see a friendly face. Likewise. Well... Path seems clear from here. Shouldn't get in any trouble. Let's go looking for it. Oh, and say hey to Domadendra when you get in town. Domadendra. She doesn't take kindly to strangers. We understand. Thanks for the advice, Mosey. Tietenkin, jos täällä tässä niinku alueella, jossa oot joko sä olet tuolta kylästä tai sä oot raideri, niin jos sinne ilmestyy joku uusi, niin en kyllä yhtään syytä, että ne on niistä aluksi vähän ennakkoluuloisia. Voiks nää rikkoa? Joku on nää vaivalla rakentanut. Voi. Haha, fuck you. Moses Cimarron. Tai Cimarron. Okei, okay, no. Täällä on... Me mentiin sen otuksen ohi. Ei tehtykään sille mitään, mikä oli vähän kummallista. Tosin mä nyt muuten hiffasin, että koska me laskettiin sitä... Tai me avattiin se tervaportti tuolla. Pääseeköhän tosta ovesta nyt tsekkaamaan jotain muuta? Okei, okay, mutta nytten... Mä teen pienen statementin. Jos olette God of War läpipelun kattanut, meikäläiseltä me tehtiin siinä aika pirun paljon sivujuttuja. Myöskin ihan vaan sen takia, että se antoi ihan hirveästi lisää niin kuin hahmointeraktio ja lorea sun muuta. Mehän ei menty sitä peliä 100%, mutta me tehtiin valtaosa kaikista sivutehtävistä siinä. Tässä pelissä me ei tulla tekemään niin, koska mä tiedän jo nyt, kun mä katon tätä, että voi saatana, ja tää on... niinku toka planeetta, missä me ollaan, ja tää on niinku ensimmäinen planeetta, mikä silleen vasta kunnolla aukee,
Niin ellei tässä ole jotakin siis ihan supersiistejä sidequesteja, niin me ei olla kaikkia tekemässä. Sanon vaan, että ihan vaan, että me päästään tästäkin läpi pelusta joskus eteenpäin. Niin kuin ei sillä, ettenkö välttämättä haluaisi, mutta ihan vaan niin kuin ajan säästämisen takia. Näin. Ei tule 67 osaa välttämättä. Ehkä mieluummin joku 40 tai vastaava. Se vaan vetää, se veti kieltämättä siinä God of Warin suhteen pikkasen mehuja itsestä pois, kun piti keskittyä tekemään kaikki se sivutouhu siinä ja sitten myöskin halusi niin kuin nähdä sitä tarinaa ja tällaista. Ehkä ymmärrätte mitä meinaa, mutta totta kai me tehdään joitakin sivujuttuja tässä, mutta mä vaan en ole pelaamassa tätä 100%. Se on se, mitä mä nyt yritän sanoa tässä. No hei, Mousi, pitkästä aikaa. Mikä vittu tää on? Sä oot niinku yrittänyt risteyttää Nandun ja Vuohen. Hei, didn't expect to see you so soon. No niin, sä kävelit vaan 10 metrin päähän. Well, these ain't it. I'm just tending Brutus here. He's an echo. Necko. Stables down yonder in town, and if you find a beast you want saddled, drop on by. I'll keep an eye on Mosey. Thanks. Mä en erityisemmin nokoista tykkäässä energiajuoma. Siellä on muutama maku, mitkä on niinku tolerable, mutta niissä on niin älyttömän vahva aspartaamin maku. Siis todella vahva, paljon vahvempi kuin useimmissa muissa laitteenergiajuomissa, niin mä en hirveämmin nokoista välitä. Vaikka sen kuulema on, ainakin sitä markkinoidaan niinku terveellisempänä vaihtoehtona. Oh shit, täysparta! Okei, miltä tää näyttää? Ehkä tää on vähän överi. Ehkä me pysytään tässä shortbeardissa. Okei, tosi kiva, että tässä saa ihan erilaisia takkeja ja muita. Muistaakseni siinä aikaisemmassa pelissä ainoat vaatteet, minkä muoto muuttui, oli ne ponchot. Ponchoja oli vähän erilaisia variantteja, mutta muuten kaikki oli vaan niinku rekoloreja. Eli se vaate itsessään pysyi samannäköisenä, mutta vaan värit siellä täällä vaihtui. Niin on kiva, että tässä meillä tulee enemmän tommosia ihan että erinäköisiä takkeja sun muita. Ainakin so far, mitä noi 3 vaihtoehtoa, mitä meillä on. Mikä? Mikä se on? Kattokaa! Maamyyrä! Eiku... Mikä se on helvetin matala dinosaurus? Mitä nää on? No se on fucking dead. Joo, siis se on todella matala dinosaurus. Whee! No skannaappa se, kerro meille mikä se on. Find something. Gorger. Okay. Suspectable to force moves to stop their erratic movements. Often found in groups where they will try to overwhelm their target. Indigenous to the planet Kobo, the lithe and agile gorgers have learned to stalk and corner their prey with a desperate efficacy, known as hunters to the locals. A gorger is naturally cautious, only striking when certain, lunging with sharpened claws and hungry, lethal fangs. Toi myöskin näytti tossa just houkuttelevan meidät sen kavereitten luokse, eli noi näyttäisi olevan aika ovelia. No joo, nyt meillä just aukesi 1 000 000 suuntaa, mihin mennä tässä. Tietenkin, koska me voidaan myöskin löytää skillpointteja tällaisia, niin ehdottomasti mä haluan tutkia näitä mestoja, mutta saa nyt nähdä vaan kuinka perusteellisesti. How did Boglings end up on Kobo? You can thank Grease for that. He brought him here on accident, is what I heard at least. Raiders kill him in droves. I've seen him. How would anyone kill a Bogling? Exactly. You can't eat him, can't skin him, can't even trade with him. One of the Bedlam Raider chiefs used to shoot him for fun. Fuck him. Point me in his direction. Don't bother. I handled it already. Toivottavasti sulla oli hauskaa, kun hoidit sen. Okei, me aletaan metsästää niitä ihan huvikseen sitten. Jos me nähdään semmonen jossain horisontissa ja se ei ole meidän tiellä, me mennään silti sinne ja tungetaan valomiekkasen suusta sisään. Okei, tää niin näyttää siltä, että täällä voisi ratsastaa, mutta selvästikään se ei vielä auke. Koska kattokaa nyt, että mestaa täällä on... Tai sitten tää on oikeesti vaan iso fake out, että tää oikeesti ei ookaan mitenkään älyttömän iso alue, se vaan näyttää siltä. Vittu, risupalloja, voiko se... Hetkinen, onks noi... Vena, noi on eläimiä. Noi ei oo tavallisia risupalloja, ei varmasti. Kato, korkerit käy niitten kimppuun. Joo, no jotain... No niinku eläviä puskia. Tulihan Dark Souls 1 mieleen.
Toi luola kutsuu mua. Mennään katsomaan, mitä siellä on. Taas paljon nurmikkoja. Täällä saattaa lojua jossakin semmonen. Juuri kun pääsin, juuri kun sanoin asiasta. Siinä on toinen. Tuu tänne. Critical hit. Vesiputous. Onko sen takana mitä? Ei. No, aika pien vesiputous kyllä. Jos on vähänkin isompi, niin sitten niiden takana on lain mukaan pakko olla jotain. Jos ei oo, niin... soitan poliisille. Päästään tää peli läpi, niin 112 on blokannut mut. Tää koko planeetalla on vesiputous, sen takana ei oo mitään. Mä oon tosi loukkaantunut. Monta reittiä minne mennä. Tuolla näyttäisi olevan lepopaikka. Tässä on jotain jännää. Ah, okei. Mikä teidän diili niinku on? Okei, sentään ne voi vaan halkasta. Au! Okei, skannaappa ne ja kerro meille mitä vittuja nää on. I'm in bad shape, buddy. Bramlik. Niillä on suu! Mut se näyttää vähän niinku silmältä. Not overly aggressive, but painful to touch. Dispatch safely from afar or avoid. When approached, the spines that cover the Bramlik's entire spherical body extend outwards, deterring all threats as such. They are known as spikers by the locals. They are easily dispatched, but are mostly content to let strangers be if they are in turn left in peace. Okei, okay, selvä. Live and let live siis, mutta kieltämättä nytte, niin me jouduttiin aika läheiseen kosketukseen niitten kanssa. Kai ne voi vaan töniä sitten pois, jos me halutaan olla niinku good boy jedi ja antaa niitten vaan, you know, elää. Niin tönästään ne vaan pois. Tietenkin ne ensimmäisessä tilassa varmaan putoaa jonnekin tämmöseen monttuun. Jos tois Elden Ring, niin mä olisin jo nyt ihan täydessä paniikissa, koska tuolla on suunta minne mennä, tuolla on suunta minne mennä, tuolla on suunta minne mennä. Minne mä menen ensin, apua! Elden Ringin maailman tutkimisessa tosi hienoa oli se, että sulla... Ei! Vaikka sulla olihan sulla semmonen yksi suunta, minne kannattaa mennä, mutta sua se ei ollut mitenkään liian haitallista mennä esim. Bossa eri järjestyksessä, mennä alueita läpi eri järjestyksessä, se oli täysin mahdollista. Totta kai, jos sä joudut sinne Kaelidiin liian aikaisin, niin se voi olla aluksi aika vaikea mestä, mutta siellä voi silti selvitä. Sä voit silti levuttaa itseäsi siellä. Niin siinä ei ollut silleen väärää suuntaa, minne mennä. Ja sitten tietenkin ne kaikista oleellisimmat jutut, mitä sun piti tehdä, niin ne vaan näytti sulle semmoisen yleisen suunnan, ne bonfiret siinä, vai miksikä ne greissit, mitä sä koskit, niin ne vaan näytti sen yleisen suunnan, että by the way, tästä greissiltä lähde tohon suuntaan, mutta se ei ollut silti waypointi, että mene tänne, vaan se osoitti sulle vaan, että mene tonne, mutta sieltäkin sä pystyt löytämään useita eri asioita. Niin jokaisella oli vähän erilainen tapa mennä se peli ekaa kertaa läpi. Mä aina vaan innostun puhumaan Elden Ringistä, kun puhutaan open world-peleistä, koska se teki sen maailman niin älyttömän hyvin. Se löytämisen ilo oli jatkuvasti läsnä siinä. Okei, no meillä on alla tollanen iso paskapää, plus meillä on näitä gorgereita siellä myös. Myöskin joku jäbä tsiigaamassa tuolla rintellä. Näet se piidi, kato. Näet se? Joo, siellä se on. Ota kuva. Kai me tapetaan tää. Okei, no niin. Sitten on nää kaksi. Nää pikkuset täällä. Oliks niitä vaan kaksi? Näinkö mä aikaisemmin niitä vaan kaksi? Oi, se heittelee maska. Hei, toi itseasiassa ei kauaa tuu kestävälle. Noit pikkusia ei pysty pullaamaan. Ne pystyy pysäyttämään paikalleen tuolla pullilla, mutta ne ei lennä sun luo, ne pitää maasta kiinni. Kätevä. No fiksuja mokomia. Shit. Onneksi ei pitkä matka. Hei, joku kasas nää takas. Okidoks. Me halutaan kyllä aloittaa se battle silti. Sieltä sen takaa, koska me saatiin tosi monta ilmaista hittiä sisään siinä. Tsekatkaas tää, elikkä kun vetää, niin kato, ne vastustaa. Mut okei, ja niitä ei todellakaan nähtävästi kannata vetää, koska ne lopulta hyökkää siinä sen vedon aikana. Elikkä me voidaan hieman stunnata niitä tolla ja sitten hyökätä.
työntö tai veto. Roger. Myöskin pelkkä pieksäntä onneksi riittää. Tuossa on semmonen extra insurance, jossa haluat varmistaa, että sun hitti menee perille. Fitsi, mä unohan teidät joka kerta! Kerätäis näistä vaan vähän tätä voimaa. Olen tappanut 50 viatonta luontokappaletta. Voima on vahva minussa, tee Cal Kestis. Se on omassa mielessä, semmonen mielen mittari, missä sä tietää, että nyt mä oon niin voimissani nytte. Mä oon tallonnut 5 rottaa. Hei, kato. Hey, this is a good find. No todellakin. On. Okei, hyvä, että kuoltiin, että päästiin löytämään toi. No niin, poika, sun kakkoskierros. Hyvä, me saadaan myöskin takaisin toi meidän toi expa suoraan näin. Hyvä, sit vaan piestää sitä. Hyvä juttu. Näin, mä tein monta hittiä sisään. Astel täällästä. Hyökkää vaan. Yes, hyvä. Noi pystyy vaan deleettaamaan tolle. Minne se iso kaveri menee? Minne se meni? Okei. Okay. Mä en oikeesti nähnyt minne se meni. Mä keskityin listimään noin 2. Se pysyy kaukana. Tässä on sen pesä. Okei, no siellä ei oo munia täällä, niin... Tai en mä tiedä muniks noin. Ei oo poikasia siellä. Tai ruokaa. Niin se ei jäänyt puolustamaan sitä. Lähtikö se vaan karkuun? What a bitch. What a fucking bitch. Okei. Okay. Siellä on robottipaskaa, raideripaskaa, lisää robotteja. Tuolla on joku reitti. Käydään katsoa mitä siellä on. Glitchaskohan se nyt? Putosko se maan läpi? Mä en olisi niinku yllättynyt. Koska tässä, kun me tiedetään tämän pelin mainet tällä hetkellä, niin mä en olisi yhtään yllättynyt, jos se vaan glitchas maan läpi. Täällä mitään ole. 2 hittiä saa sitten kimmattaa poispäin. Ai! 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 Mä oon paska, voi vittu. Joo, elikkä jos sä et tönin niitä voimalla, niin ne vaan... Niistä tulee ihan unhinged ja ne alkaa tekee sarjahyökkäyksiä sun. Selvä. Elikkä parempi aina vähän töytästä niitä. Ei kun takas. Näin just. Oh, lisää! Mä en ehtinyt nähtävästi menee siihen counterstanssiin. Joo, come on, get in here, bitch. Just noin. Käytti kaiken meidän voiman tosin, kun se kesti tossa hyökkäyksessä. No se meni huvi. I know the feel. Mitä nää on? Tää merkintäkeppejä. Okei, no nyt meillä olisi chanssi katsoa, että mitä helvettiä sille yhdelle tapahtuu. Elikkä uusita kierros ison körilään kanssa. En muista sen nimeä ikinä, niin mä sanon vaan, että se on se roididobbi. Sen tää Cal kiipeilee niinku tämmönen pien apina. Se kipittää tosi nopeasti näitä seiniä pitkin. Tekee tossa kiipeämistä tosi vaivatonta, vaikka se onkin hauskan näköistä. Mutta tässä vaiheessa kyllä ihan funktio tyylin yli niinku any day. No niin. Roundi 3. Minne sä äsken oikein katos? Dropkikki, oikeesti. Fakin MMA-taistelija. Okei, nyt me saatiin sen hengiltä. Hyvä. Okei, tsekatkaa, se meni puoliksi just maan sisään. Miksi musta tuntuu, että se mun teoria siitä, että se noklippas läpi jostakin ei ehkä oo niin kaukaa haettu. Eipä se meillä mitään muuta Styroksiako nää on? Jeez!
my payday from Ravis and get off this rock. Ravis. Nää mainitsin tätä Ravisin paljon. Se on niitten johtaja varma. Oh, oh shit. Hey, friendly fire, dude. No, mä nyt oon listinnyt sen ison otuksen jo kerran, joten mä en aio listiä sitä enää uudestaan. Vai oliko se niin, että ne ei muuten respawni? Se aikaisemmin pitäisi olla semmoinen, että se ei respawni, eikö vaan? Ainakin se ensimmäinen. Toi on vaarallisin vitun hyökkäys koko saatanan pelissä, toi noitten mega, hyper, ultra, giga, teralaukaus, minkä ne tekee. Ampuu se laki Mach 90 nopeudella. Mitä vitun chanssia dodgea sitä? Tai siis, en mä tiedä, ehkä se voi olla jo tupla dodgella vaan vetää, kait, mutta tuntuu, että mä olisin yrittänyt sitä, mutta pitää yrittää uudestaan. Mä en jaksa! Mä haluun lähteä pois täältä. Näin. Jättäkää mut rauhaa! Se voi vaan mennä tästä. Ei! Mä pullaan koko saatanan planeetan ekosysteemi mun perässä. Okei, se elää vieläkin, selvä, mutta ei kosketa siihen enää ikinä koskaan, koska me ollaan kerran se tapettu ja se meinaa, että me ollaan kingi. Fuck off! Noin, sä meet sinne. Fuck you! Okei, selvä. Multitasking! Multitasking! Näin! Fuck off! Oho! Impressive! Aha! Emotional by physical! Oh! Ei ollut tarkoitus tota tehdä. Hei, sä oot kusipää! Mä en tykkää susta. Näin. Se on hyvä, että osaa rentoutua ikävissäkin tilanteissa, mutta eikö toi mene vähän yli, jätkät? No, mä tuun täältä ja stealth killan tie Jedi style. Tai ainakin tää, fuck you! Nice. Sen jalat pitää. Nice. Oi! Okei, noi on oikeesti aika siiste. Nyt, please! Se menee yksi rider ja kolme droidia. Tuolla on meidän etappi, lepopiste. Mennään sinne. Mutta... Oh, shit! Pako! Oliks toi just syö... Mikä sä luulit, että se on? Iso lihapulla vai? Meneekö se uudestaan? Katsotaan. Me piilo, hei! Me piilo! Jokin kertoo mulle, että nuo teidän siivet on vähän turhat. Ah, shit, mun voima on lopus. Näin ikään. Meillä on yksi skill pointti, se on hyvä juttu. Tästä vähän osvittaa. Tuolta me ollaan tultu, joo. Tää on kyllä niin hyvä. Kaikki pelit, mitkä tekee tänne, näyttää sulle ton polun, mitä sä oot liikkunut, on absolute best. Tosi jotkut näyttää sen veemäisesti sillä, että siinä on vain kolme pistettä, että tossa sä kävelit sekunti sitten. Se, ah, okei, kiva. Ja tää yksi päätti sitten istua tohon. No kunhan pysyt siinä, mä en halua diilaa sun kanssa, fuck you. Joo, tonne me päästään varmaan aika nopsaa. Uskaltaako tästä ihan vaan hypätä? Musta tuntuu, että tää peli varmaan kyllä rankaisee mua, jos mä yritän oikaista näin paljon. Tossa on kyllä naru. Tuo menee noi tyypit. Mulla on se double jumpi, ei kai... Eiku... Eps.
Näin. Okei. Okay. Luojan kiitos, se ei heittänyt meitä pois, selvä. Okei, okay, no ehkä me käytetään tot narua sitten. Ja vähän se loginen vai vaihtoehto on. Näin, kato! Fuck yeah, dude. Tosta me saadaan myöskin nähtävästi oikotietoinen alas. Hyvä. Kuitenkin sequence breakattiin ihan kypällä just jotain. Ei, peli on vittu aivan päälaillaan ja nurin nytte. Otetaan tää skilli tästä vielä, niin ei unohdu se. Survivalla. Me ollaan otettu tältä se HP-boosti, ymmärtääkseni. Enemmän HP-tä Steameistä, se on hyvä. Mutta täällä sit ois... kun tää menee Forcen puolelle. Okei, survissa on ainoastaan yksi puu. Selvä. Mikä tää on? Focus sight. Hold ympyrä. To automatically evade incoming... se käyttää for... Okei, toi on itse asiassa aika cool. Mutta tää on aika bread and butter juttu. Mä uskoisin, että tää on hyvä, jos tulee vastaan joku vihollinen, millä on todella viheliäinen kombo, että se tekee todella nopeasti jotain, tai siinä on älyttömän pitkä kantama, että se on vaikea dodgea, niin toi voisi olla siihen sitten hyvä. Ne alkaa hyvin nopeasti tarvimaan kahta näitä skill pointteja. Reduces time required to heal with a BD1 Steam. Okei, toi on vielä hyvä. Toi on kans hyvä ottaa, koska etenkin noita B2-droideja vastaan taistellessa, niin noita Steameja on tosi vaikea käyttää. Siinä kestää liian kauan. Se on hyvä, jos se BD vaan niinku ite painaisi sen kälin niskaa, että sen ei tarvis ite edes ottaa sitä kiinni. Hyvä. Oikotie avattu. Mikä ihmeen juttu tuolla? What the fuck is that thing? Okei. Okay. No, parempi varmaan restaa vielä. Ihan nopeet huilit vaan, BD, säkin voit ihan vähän aikaa niinku pistää itse lepotilaa vaikka.